Jos sä mietit tekemistä isänpäivälle, niin nappaa nämä kiinnostavat museovinkit. Autoilusta kiinnostuneille Mobilia on superhyvä vaihtoehto. Erilaisia kulkupelejä esittelevässä Kangasalla sijaitsevassa Mobilias voi ihailla klassikkoautoja eri vuosikymmeniltä ja tutustua tieliikenteen historiaan. Lisäksi esillä on kiehtovia vaihtuvia näyttelyitä, joissa voi tutustua ammattikuljettajien työn muutoksiin ja Anssi Kasitonnin teoksiin. Vie isä luonnon äärelle Haltiaan. Espoossa sijaitseva Suomen luontokeskus Haltia on täydellinen kohde isänpäivään. Koe upeat näyttelyt ja yhdistä museokäyntiin raikas kävely Nuuksion kansallispuistossa. Päänäyttely tarjoaa koskettavia luontoelämyksiä Saaristomereltä tuntureille kaikkiin Suomen kansallispuistoihin. Arkkitehtuuria ja taidetta arvostavalle mainio museokohde on Dietrichsenin taidemuseo, joka sijaitsee tunnelmallisessa Helsingin Kuusisaaressa. Vietä mieleenpainuvia hetkiä keräilijäpariskunnan entisessä kodissa, joka esittelee muun muassa suomalaista ja kansainvälistä kuva- ja veistotaidetta. Lähde koko perheen kesken huikeeseen ilmailumuseon Vantaalle. Esillä on jopa 70 lentokonetta ja lisäksi runsaasti ilmailuun liittyviä esineitä. Kokeile myös hauskaa lentosimulaattoria ja saat sä taiteiltua oman lennokin, joka vielä lentää. Hyödynnä nyt museokortin isänpäivätarjous. Kaikkiin verkkokaupastamme digilahjaksi ostettuihin museokortteihin nyt kuukausikaupan päälle. Lue lisää osoitteesta museokortti.fi.